Tää näyttäisi niin koos vähän jälkeen. Toi on, mä en tiedä, mikä toi on oikein tommonen. Kertaa ne tikkaat on ihan märäntynyt. Niin joo, että vaan. Täällä on ihan kiinni. Sinne ne meidän on morjettiin. Toveria on vielä! On. Maailma pelastaa. Teunat on ollut kohdalla. Niin. Ja pyöpörkkiä pitää olla. Thank you.
laittaa rannalle. Ääni oli hyvä, joo. Kyllä. Ääntö ehkä tuli, mutta ei se kiertänyt. Ei. Ei kyllä se. Mut se ääni. Vähemmän